Moi! Mua naurattaa aina kun mä aloitan ton videon, koska tuolla menee joku rekka-auto. Niin mua naurattaa aina kun mä aloitan ton videon, kun mä katoin yksi päivä sellaisen videon, missä joku tyttö tekee jonkun videopostauksen, jonkun blogin videopostauksen, ja sitten se sanoo siinä videon alussa jotain: hei kaiken karvaiset stalkerini ja lukijani, tai jotain ton tyyppistä, niin mua alkaa aina naurattaa se aina kun mä aloitan tämän videon, koska se kuulostaa niin hassulta. Mä en nyt linkkaa sitä tähän, koska mä en halua, että kukaan... Ihan sama, unohtakaa. Mä leikkasin pari päivää sitten eilen parista mun... Ottakas mä laitan mun housut kiinni. Aina kun mä oon syönyt, niin mä avaan mun housut. Mä leikkasin pari mun paitaa, tälleen noin niinku teepaitoja. Niin tästä leikkasin tällaisen. Ja tässä lukee Dictis, ja tää on nyt paljon kivempi kuin silloin teepaitana mun mielestä. Eli tällainen. Sitten mä leikkasin vielä parista muusta. Missä se on? Joo, mä näytän ne nyt tässä näin. Ja tässä on tää toinen, minkä mä leikkasin. Tääkin oli sellainen iso teepaita. Itse asiassa tää on tuotu mulle Jenkeistä. Mun iskä toi tän mulle. Ja mun iskällä, älkää kertoko kenellekään, mun iskällä ei oo tyylitajua ollenkaan. Tai on sillä, no ei voi noin sanoa, kyllä silloin jonkun verran, mutta ei ainakaan niinku mun vaatteiden perusteella. No kuitenkin, sit se toi mulle tällaisen perusteepaidan tuliaiseksi. Mut sit mä kellasin, että toi on ihan kiva, tai tällainen cool tää kuvio. Tai mikä tää on tässä tää tekstijuttu. Tässä lukee New York ja kaikkea. No kuitenkin, mä leikkasin sen nyt kans tällaiseksi. Ja se on nyt kiva. Ja sitten vielä on yksi. Mä laitan tämän väärinpäin. Se ei ollut tarkoitus. Noin. Nyt se on oikeinpäin. Tässä on koiran karvoja. Mutta siis, joskus aikoja sitten mä kuuntelin sellaista bändiä kuin One Morning Left. Ja mä en nyt voi sanoa, että mä tunnen ne tyypit, mutta kyllä mä ne nyt sillä tiedän, no kuitenkin. Niin sanoinko mä jo One Morning Left, joo. Niin tää on joku niitä ikivanha, siis tää oli joskus, mä en muista minä vuonna, mutta silloin kun ne aloitti, ne teki tällaisen bändipaidan. Ja tää nyt on tällainen, tosi cool. Niin mä leikkasin nyt tästäkin, että ehkä tätäkin tulee joskus käytetty läpällä. Mut joo, tällaista, mutta... Ja tietämättömille tiedoksi, että miten nämä leikataan, niin leikkaa vaan sen kaulusosan pois siitä. Tietysti sen, mikä teepaidoissa on sellainen pieni, eli näin vaan. Ja sitten leikkaa ne hihat pois. Ja sitten mä pidän täällä alla esimerkiksi bikineitä tai jotain. Tai no, ei mitään. Näin, mut siis silleen. Niin. Jos haluatte tietää, miten nämä leikataan, niin kannattaa googlata tai laittaa YouTubeen hakuun, että how to make t-shirts, tank tops tai jotain tämän tyyppistä. Eiköhän se sillä löydy. Ja nyt kun mä ajattelin tässä vielä loppukevennykseksi, kun kaikilla luodaan kaikkia tutoriaaleja ja kaikki videoita, sellaisia opetusvideoita, että miten tehdään tai miten kiharretaan hiukset ja miten mä tein tämän meikin ja miten värjätään hiukset oikein ja bla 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 kaikkea. Sitten mä mietin, että en mä osaa mitään tollaista neuvoa ja kaikki videot on jo tehty. Niin mä näytän nyt, miten huulirasvaa laitetaan oikeaoppisesti. Tässä. Tää on oikeesti kivaa huulirasvaa, koska tää antaa niinku väriä. Mutta teille miespuoliset katsojat mä suosittelen käyttämään sellaista väritöntä ja sit niitä on erikseen sellaisille miehille tarkoitettuja huulirasvoja. Sitten
mä näytän nyt samalla vielä nyt kun päästiin näihin meikkijuttuihin mukavasti ja mä en oo mikään, siis mä en tiedä meikeistä oikeesti niinku mitään. Mä en tiedä oikeesti missä järjestyksessä mikäkin meikki pitää laittaa ja mua ei oikeastaan kiinnosta ja mä oon tosi laiska ostamaan meikkejä ja siis mä en osaa oikeesti edes meikata, että niin kuin nyt huomaatte mun nää silmämeikit, mä oon varmaan ihan levinnyt. Ai vitsi kun mä en osaa tarkentaa. No ihan sama kyllä te näette tästäkin, että ei oo mikään sellainen professional tulee nyt sellainen sylkipisa. Professionaalinen, ammattitaitoinen mun meikkaustyylini ei oo, mut siis kuitenkin asiaan. Ja asia oli se, että mä ostin tänään tällaisen. Siitä tarkentamatta zoomas. Mut mä nyt luovutan tän tarkentamisen kaa, joten mä kerron vaan. Eli tää on Goshin tällainen Effect Powder Effect Powder, niinku puuteri. Mä en oo mikään paras lausua englantia, mutta se ei haittaa. Ainakaan mua. Ja tän väri on Gold Dust. Eli kultapöly. Vai onks Dust sellainen? On se varmaan pöly. No kuitenkin. Ja tää on sellainen, miten mä ainakin nyt ymmärsin mun huonolla meikkitietämyksellä, tällainen, mikä antaa niinku kiiltoa ja kuultoa poskiin ja siis tollasia, mitä pitää korostaa vähän noita kohtia. Ja mä en laita tätä lisää nyt, koska mun on jo tätä. Mut siis tälleen näin ja mun mielestä tää näyttää tosi kivalle. Niinku, varsinkin nyt kesällä. Tää on ihan mun lemppari nyt. Ja niin. Ja näitä oli kaikki eri värisiä ja näitä oli myös sellaista kultaisen väristä ja sitä mä aion ostaa ehkä seuraavaksi. Ja tää maksoi 6,90 anteeksi, ja tää oli alennuksessa. Olisiko tää ollut joku vähän yli 10 tai joku 10 € verran normaalisti. Ja ei oo kallis ja ihan sika hyvä. Suosittelen. Ja tässä lopuksi mä voisin vielä näyttää mun just laitetuilla huulilla. Just kävin ottaa vähän botoxia. Se oli läppä. Niin. Mä otin tähän lävistyksen. En tänään. Vaan pointti oli se, että mä otin tähän lävistyksen joskus aikoja sitten ja mä otin tämän lävistyksen pois vuonna 2009. Ups. Vuonna 2009 ja sitten mä en oo sen jälkeen laittanut. Ja tää menee vieläkin tähän läpi. Ja tää oli siis korvista, ei ollut lävistyskoru. Eli niin. Eli se menee vieläkin, se ei ole mennyt umpään yli 3 vuodessa, mikä on tosi outoa. Ja kertokaa, jos teillä on samanlaisia kokemuksia tästä asiasta. Joten ei tässä ihmeempiä. Toivottavasti nautitte mun videosta. Täysin siemauksin. Moi moi!